Tervetuloa takaisin uuden jakson pariin. Tänään meillä on studiossa meidän tuottarin ensimmäinen vieras. Mä katson Jorinaa vielä toistaiseksi, mutta meidän ensimmäinen vieras. Yep. Do you want to reveal yourself? Okay, sure. Ihan tuolla ASMR. Yes. So, tell us who you are and welcome Naisellista podcastiin. Joo. Tervetuloa. Hei, lämmin kiitos. Ihanaa olla täällä näin. Kuka mä oon? Mä oon Melina Korvenkontio. Lyhyesti ehkä minusta. Mun elämäni merkittävin rooli on se, että mä olen äiti. Vaikka on tärkeää aina muistaa, että mä olen kuitenkin Melina ensin ja äiti toisin. Vaikkakin mun poika tulee aina ensin. Mä olen helsinkiläinen. Mä oon aina asunut stadissa. Mulla on tansanialainen äiti ja suomalainen isä. Ja mulla on hyvin vahvat juuret niin molemmille puolelle mun sukua ja mun niin heritage. Ja siitä mä oon tosi kiitollinen mun vanhemmista. Et siinä missä mä olen hyvin ylpeä kantamaan mun isän sukunimeä, niin mä olen hyvin ylpeä mun äidin heimosta. Et se on niin iskostettu muhun aina, että tietyllä tavalla, että mulle on kerrottu se, että mikä musta on tansanialaista ja mitkä mun ja keitä mun niin esi-isät siellä on, mutta siinä missä mun isä on tehnyt myös suuren duunin siinä, että hän on pitänyt huolta, että mä tiedän, että minkälaista sukunimeä mä kannan. Niin se on tosi paljon ohjannut mua. Ammatillisesti, mikä yhdistää meitäkin. Ja ehkä mistä tullaan jubaillekin tänään. Mä oon Marmori Entertainmentin toimitusjohtaja. Toi kuulostaa kyllä mä olin kun damn CEO in the house. Okay. Joo, niin. Mä olen siis manifestoinut sitä, että joku päivä mä olen yrityksen toimitusjohtaja. Mä tiesin sen, että mun kuuluu liidata jotain yhteyttä, jotain aatetta, jotain merkitystä. Mä en vaan silloin tiennyt, että mitä se tulee olemaan, mutta mä tiesin, että se tulee tapahtumaan. Se, että se tapahtui ja 2023, niin se oli tosi kaunista. Ja se tapahtui juuri silloin, kun pitikin. Mutta joo, mulla on musiikkialan tausta. Mä oon tosi pitkään tehnyt musa-alalla töitä, tai vuodesta 2017. Mä tein niinku täysin mun intohimostani ammatin. Niinku, jos te kysyisitte mun lapsuuden ystäviltä, että mistä Melinan tuntee tai mistä Mellun tuntee, mua ei ammatillisesti kukaan oikeastaan saa kutsua vielä Melluksi, mutta mut tunnetaan Melluna eikä Melinana. Niin jos musta kysyttäisiin, että mistä mut tuntee, niin kyllä se tuntee siitä, että mä oon ollut aina se henkilö, joka on geeked out musasta. Että niin mitkä genret tai mitkä tastemaking tai mitkä stylit tai niinku kaikki mikä on liittynyt musaan, niin se on aina pysynyt mun sydämessä. Mutta kuinka pitkään te haluatte, että mä kerron? Don't worry girl, we can jump. Mä olin heti silleen, oh my god. Koska niin kuin mä sanoin vielä tässä ennen kamerat meni päälle, mä vaan sanoin sen kuuntelijoillekin, että mua niin kuin jännittää tosi paljon. Koska mä resenoin tosi monen asian kanssa, mitä sä itse just sanoit. Just se, että niinku tuntee sen, että on syntynyt niinku liidaamaan. Ja tuntee sen, että silleen niinku one day my name is gonna be and CEO. Teekö niinku toimitusjohtaja? Silleen niinku ja Ivo oikeesti puhuu tossa vielä niinku tosi usein. Ihan upeeta. Siitä lähti kun me ollaan tunnettu. Upeeta. Sen just. I'm be a CEO. Joten tässä on mun role model. Wow. Ja myös heitettiin myös läppää siitä, että meistä tuntuu kanssa, että tää on työhaastattelu samalla, koska me ollaan silleen. Mua jännittää ihan yhtä paljon. Mutta mä haluan mennä takaisin siihen, että kun sä just sanoit sen, että sä niinku tiesit alusta asti. Oliko se niinku pikku tytöstä vai oliko se vähän silleen niinku sit, kun sitä uraa alkoi tekemään ja sä aloit niinku opiskelemaan, sä olit silleen okei, että oliko se joku tietynlainen niinku rooli tai työpaikka, mikä sai sut olemaan silleen okei, mun ei kuulu olla täällä, niinku, ei nyt pohjalla, mutta silleen täällä niinku tasolla, vaan niinku mä tuun tekemään jotain isompaa. Että oliko semmoinen niinku calling that just like hit you one day? Ehkä se on yhdistelmä vähän kaikkea. Mä oon ainoa lapsi, mulla ei sisaruksia. Niin se ehkä mun kokemus tai se minkälainen mä oon ollut vaikka tarhassa, niin mä oon aina huolehtinut muista, koska just ei ollut kotona sisaruksia tai huollettavia, niin sit se on tullut luonnostaan. Mä oon vanha muodostelmaluistelija. Mä luistelin 3-vuotiaasta 17-vuotiaaksi asti. Et se on ollut se mun tapa elää ja olla joukossa ja ryhmässä.
niin se on ollut niinku se niinku mun luonnollisen tapa ikään kuin jotenkin katsoa maailmaa, niin se oli niinku joukkueurheilun kautta ja tosi niinku semmoisen kilpaurheilun kautta. Se oli niinku, me treenattiin 6 kertaa viikossa, että se oli niinku hyvin. Joo. Se on intense. Sunnuntain and that's it. Ei kun siis täysin. Niinku siis täysin. Se on siinä. Meillä oli lauantaisin treenit aamu 7:00. Iltapäivä kello 14. Että se, että sä oot niinku 13-16, että ne on sun niinku kuitenkin keskittyneemmät teiniät, jotka on hyviä, koska teineissä voisi tehdä paljon muutakin. Nimenomaan. Mutta ehkä jotenkin palatakseni sun pointtiin, että se, että sä oot niinku kasvanut joukossa ja ryhmässä, missä sä joudut ikään kuin pohtimaan sun roolia, että kuka sä oot siellä. Niin, ja toki joukkueurheilussa niin meillä on aina yhteinen ikään kuin missio ja maali, että se ei ole yksilöurheilu. Että siinä on täytynyt niinku pohtia sitä, niin, että millä tavoin sä onnistut, koska niinku heikoin henkilö ja heikoin luistelija on ikään kuin se, jonka perään sun pitää mennä. Että sä oot yhtä heikko kuin sun heikoin, tai sit sä oot yhtä hyvä kuin sun paras, jos te kaikki voitatte. Mutta mä oon ollut myös meidän kapteeni jossain vaiheessa meidän vuosia. Että jotenkin ehkä kuitenkin, en tiedä, se mun persoona tai se mun tapa motivoitua, niin ehkä siinä sit oli jotain luontaista niin kuin liidaavaa. Pitäisi kysyä mun valmentajalta. Se on hyvä ottaa siellä yhteydessä, what was I like? Musta tuntuu, että toi myös. Kaikki mitä sä just sanoit, mä olin silleen, oh my god, that's me. Koska mä oon myös ainut lapsi, tai silleen olin tosi pitkään ainut lapsi. Sorry, shade to my beautiful sisters. Mut silleen ne on mua paljon nuorempia. Jos mä mietin sitä, että musta tuntuu, että kun on ollut ainut lapsi ja sinänsä niin kuin vanhemmat on ollut läsnä, Kyllä. Sulla varmaan sama, vai onko sulla ollut vähän silleen, että ne on ollut niin kuin siinä läsnä, mutta samalla on semmoinen, että joutuu itse kantaa itteensä, tosi niin siitä tulee vähän semmoinen, että let me just do it myself. Et välillä mulla on ollut ainakin semmoinen, että mä teen sen vaan itse, että se menee tälleen helpommin omalla tavalla. Kyllä. Mulla ei ehkä niin vahvasti ollut toi niinku ryhmä niinku työskentely, mutta defo se, että niinku yksin oli vähän silleen niinku, eteenpäin ja päästään eteenpäin siitä. Niin, sit kun se on jotain sellaista, mun mielestä ainoat lapset on silleen tosi mielenkiintoisia, koska me selviydytään kaikesta. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti. Kaikesta! Mutta kun se on, tiedätkö, että ei ole ollut toista sisarta, johon sä voit fall back on. Sulla ei kirjaimellisesti ollut ketään. On ollut hetkiä, kun mä olisin halunnut. Mä olisin toivonut, että mä olisin voinut kysyä, tukeutua, ikään kuin hakea sellaista. Niin sit jos mä mietin kaikkia mun uravalintoja, siis mä en lukion jälkeen tiennyt yhtään mitä mä halusin tehdä. Mua ahdisti se tosi paljon, että mun pitäisi nyt määrittää se mun polku, kun mulla ei mitään hajua. Tietyllä tavalla niin taustaan mä oon avioeroperheen lapsi, niin se on teini-ikänä tosi paljon vaikuttanut siihen, että tietyllä tavalla, koska vanhempien piti keskittyä siihen, että he selviytyvät siitä, mistä he täytyy selviytyä. Sun piti niin selviä itse siitä sun omasta tilanteesta. Täysin. Täysin. Eikä niin kuin, ja mä oon tietyllä tavalla, mä oon käynyt sen läpi ja mä oon antanut mun vanhemmille anteeksi vaikka tietyt vuodet, kun mä olisin toivonut, että he olisi ollut enemmän läsnä. Mutta se kaikki on vienyt siihen niin, että mä voin edes istua tässä näin semmosena kuin mä oon, which is completely fine. Mutta niin mä oon siis 19-vuotiaana aloittanut assistenttina tämmöisessä markkinointi- ja digitaalisen median toimistossa. Et mun työura alkoi tosi aikaisin ja mä en ollut käynyt vielä kouluun muuta kuin lukion silloin. Ja musta tuntuu, että sekin, että on päässyt tosi kilpailukykyiseen työilmapiiriin. Ja ei edes vaan sille kilpailukykyiseen, mutta silleen, että mä oon päässyt vaan sille työelämään. Tiedätkö, että meillä oli pikkuromalla toimisto, mulla oli työsuhdeedot. Mä olin vaan silleen, wow. Ja niin nuorena. Eikö todellakin? Mä vaan, wow. Koska monet on ikäisen tekee vielä mäkissä tai jotain vastaavaa kauppaa. Kyllä. Toi on aika iso juttu. Ja myöskin se, että on silleen ainut lapsi tai muutenkin silleen joutuu vähän nyt kasvattaa itteensä, niin kyllä se hittaa tossa vaiheessa, että joutuu yhtäkkiä sä oot 19, like you got e-passi ja sulla on iso robot toimisto ja sä oot siellä pikkuaikuinen, niin onhan se silleen Kyllä. Ja sit kun se on just vähän se, että sä tietyllä tavalla sä aikuistut tietyissä asioissa hieman varhaisessa vaiheessa, mutta myös se, että sulla on semmosia mentoreita tai työnantaja, joka antaa sulle sen luottamuksen, että okei, että tolla on tilaa kasvaa tai että tietyllä tavalla, että häneen voi luottaa tässä roolissa, että se saa vastuuta, niin ne on aika makeita fiiliksiä ja mulle täysin ne tulee luistelumaailmasta. Ne tulee täysin joukkueurheiluun, ne tulee täysin siitä vastuusta, mitä sä joudut ottamaan ja mitä sä haluatkin ottaa, mutta en mä tiedä, siis
Jos miettii, että onko mä aina tiennyt, että musta tulee niinku liidaaja tai johtaja tai mikä mun elämän rooli on ollut. Mä oon vaan aina uskonut itseeni. Mulla on hyvin voimakas usko. Kyllä se on, niin kuin aina elämään kuuluu se, että sä käyt läpi semmosia epäuskon hetkiä. Niin niitäkin on ollut tosi paljon, ne on ollut erilaisia seasons ja ne kuuluukin. Mutta jotenkin siellä syvällä on aina ollut, ja siinä mä kiitän mun vanhempi tosi paljon, heillä on ollut hyvin syvä usko minuun. Ihanaa. Niin kuin tosi semmoinen, no aina, että vaikkakin siellä on haasteita, niin kuin mainitsin tuossa, että on ollut avioero, on ollut niin kuin tosi, että kahden aikuisen välisiä haasteita, joissa niin kuin ollaan tultu siihen, että ei ollut aikaa lapselle, niin kuitenkin siellä on ollut aikaa siihen, että iskostetaan se usko siihen, että susta voi tulla ihan mitä vaan. Että me uskotaan suhun, että on sitä rohkeutta. Ja jotenkin, ja sitten on esimerkiksi niin keskusteltu ylpeydestä, että ollaan aina sanottu, että ollaan ylpeitä sinusta. Se on myös upeeta, koska niinku itse, mä en tiedä, oot sä Jodi kokenut, mutta itse kokee, että ei ole sanottu tarpeeksi sitä, että niinku, et mä oon ylpeä susta. Ja mä koen, että nytkin on just semmoisessa elämäntilanteessa niinku itse, että mä niinku kuuntelen tota ja mä oon silleen, että nyt just kun mulla olisi ollut avioero vanhemmat ja musta on, ne on niin omissa. Kyllä. Yksi on täällä ja toinen on täällä ja sitten on tässä yksin silleen vanhimpana. Ja sitten justkin nytkin silleen kirjoittaa opparia ja mä näen, että mä yritän päästä sinne, missä niinku esimerkiksi tosi moni on ja missä säkin oot. Ja sitten nyt just tarvis semmoisen mä oon ylpeä susta. Ja just niinku heiltä, että on niinku lisää sitä tukea semmoista niinku lämpöä ja mä koen välillä niinku just kun afrikkalaisilla vanhemmilla on ehkä vähän semmoinen kovakourasempi ja sit se mä oon ylpeä susta tulee vasta kun sä oot päässyt ehkä semmoiseen niinku yes-pisteeseen, mutta sekään ei riitä se yes-piste. Että sit se on silleen, okei, mä oon seuraava. Että se lause ei olisi lopu vielä, se on niinku next. Ja mun mielestä on ihana kuulla, että sä oot saanut semmoista niinku lämpöä ja semmoisen niinku kaiken ton keskellä, hälinän keskellä silti niinku sut on laitettu keskellä. Mun mielestä on niinku upeata. Joo, kyllä ne on niin kuin musta tuntuu, että he ovat tehneet parhaansa. Kyllä. Kuitenkin, niin kuin that being said, se, että on ainoa lapsi, niin on ollut hyvin yksinäistä myös. On hyvin yksinäistä ikään kuin käydä näitä emootioita läpi ja pohtia sitä omaa uraa tai niitä valintoja. Tai mulla on ollut tosi semmoinen, mä oon siis 13-vuotiaana ekan kerran sanonut mun silloiselle bestikselle, että mä tuun muuttaa Suomesta pois. Että tää ei ole mun mesta. Ja se on, niinku, se on täysin tosi pohjautunut. Nuori. Joo, ja se on täysin pohjautunut niihin tunteisiin. Mä että niinku, et missä ne mun tyypit on. Joo. Missä ne siis on? Kasvaen, niinku varsinkin Helsingissä, jota kuulee päivittäin. Mä sanoin varmaan viime viikolla. I don't feel it here. Joo. Niinku, joka ikinä mun frendi on sanonut pienestä lähtien, että ei ne halua olla täällä. Ei ne niinku just on niinku samoja syitten takia, että missä mun porukat on ja mitä mä voin saavuttaa täällä ja mitä täällä voisi edes tehdä. Koetteko, että se on enemmän sellainen identiteettijuttu, että silleen niinku hakee sitä omaa paikkaa, koska mä oon myös miettinyt sitä, että okei sä lähit esimerkiksi, I'm gonna get to that. Mä mietin sitä, että okei nyt jos lähtis ja lähtee ja sit sä oot siellä sanotaan paikassa A, B, missä sä haluat olla. Ja sulla on silti se sama fiilis, niin mä sanon, onko se enemmän inside, että sä yrität täyttää sun oman niinku, kropan sisään semmoista niinku, void, semmoista niinku, aukkoa. Ja sit siellä paikassakin sä oot silleen, this is not my place. Että onko se enemmän se niinku, oma identiteetti, vai oikeasti voiko sieltä ulkomaalta löytää sen niinku, klikkauskohdan? Mä sanoisin, että se jopa kun se, kun mä puhun omasta puolestaan ja mitä mä nähden mun ympärillä, että se ei ole se identiteetti, että aika monet on ollut aika silleen niinku, jo tietoisia, että mä oon kuka mä oon meidän ympärillä, mun ympärillä. Mutta se on enemmänkin se, että ne ei ole nähnyt sitä esikuvaa niille, tiedätkö täällä. Se on vaikuttanut tosi paljon siihen, miten ne näkee just nämä uramahdollisuudet ja mitä kaikkea täällä voi saavuttaa. Se on vaan se, että kun ne on tosi tietoisia, että minkälaisia ne on. Ja se, että ne ei ole nähnyt samantyyppisiä, on vähän ollut se este niille. Okei, jos kukaan, joka on vähän niin kuin minä, ei edes pääse tälle tasolle, miten mä pääsen täällä sille tasolle? Jos ne menee ulkomaille, niin ulkomainen näkee erinäköisiä ja erilaisia ihmisiä eri titteleissä. Niin sen takia ne miettii silleen, että mä menen ulkomaille, koska niin tuolla on ne mahdollisuudet. Niin siellä on tilaa. Siellä on tilaa mulle. Ja siellä hyväksytään. Joo, ja mut hyväksytään niin, siellä. Kyllä. Musta se on just toi, että se on sittenkin se hyväksyntä silleen, että meidät
mä vaan sanon sen blatantly, black women, meidät hyväksytään ehkä lämpimämmin isompiin rooleihin ulkomailla kuin Suomessa. Ja koit sä ikinä, ennen sä pääsit tähän rooliin, missä oot nyt, niin tuliko sulla semmonen, että I can't do it here, että täällä mä en välttämättä pääse, vai oli se silleen tietoinen siitä, että okei, mä en ole ikinä nähnyt ennen niin kuin tummaa naista tai pok-naista niin kuin ylemmässä roolissa, ja mä aion olla se, että päätit sä vaan silleen, että mä oon se, tai yksi niistä. Joo, en mä ketään siis nähnyt Suomessa. Ei mulla yhtäkään roolimallia ammatillisessa mielessä. Et mun mentorit on niinku keskikäisiä suomalaisia miehiä ja siis niinku, ja rakkaus heille. Mä nostan heitä ja mä toistan heidän nimiä, koska he ovat olleet myös henkilöt, jotka on avannut mulle ovia. Et tietyllä tavalla mä en ole ikinä niinku katsonut väriä siinä mielessä, että niistä, ketkä niinku on sit päättänyt tietyllä tavalla sijoittaa muhun ja niinku sijoittaa aikansa ja uskonsa. Se on siis tosi sisästä sit se. Niin, kyllä. Mutta siis sillä ammatillisessa mielessä ei mulla yhtekään niinku ruskeita tai pokkinaista, jotka olisi mun roolimalleja. Niinku oikeasti semmosesta niinku kasvussa. Niinku etenkin silloin, kun on ollut junnumpi. Niinku nythän totta kai niinku on huomattavasti enemmän. Mutta siis mä olen lähtenyt Amsterdamiin vuonna 2015 siitä syystä, että ei meillä vaikka stadissa ole ollut musiikkiteollisuuteen keskittyvää mitään niinku ohjelmaa tai koulua. Että niinku managerikoulutukset tuli aika lailla ehkä sitten 2016-2017 Arkadassa ja niinku Metropolian kulttuurituotannon lisäksi ei oikein ollut silleen, niin kuin alaan keskittyneet koulutuksia. Et se, että mä löysin Amsterdamista tämmöisen International Music and Entertainment Management koulutuksen, niin se oli niin kuin suoraan ytimeen. Joo, se just mitä etti. Joo, just mitä etti. Ja sitten tietyllä tavalla mä pohdin sitä siltä kannalta, että okei, että mene semmoiseen kaupunkiin, joka on muutenkin melting pot. Mene semmoiseen paikkaan, missä on niin kun, missä on sun näköisiä ihmisiä. Et siellä on sun näköisiä mummoja, tiiätsä? Se on silleen niinku ei vaan Ilari, they've been there. Eko kertoi Dameis, kun mä näin sen, että tuolla on rouva, jolla on afro tukka, joka on ihan harmaa. Sitten mä olin vaan silleen, että oh my god, mä en edes niinku tiennyt, että se on olemassa tietyllä tavalla. Ja tietyvät, että sitten että hän on oikeasti mukaan saman verran, että mä näen, että hän on ehkä 4/4 vaalea tai 4/4 jotain muuta tai puoliksi. Että siellä on vielä semmoinen taso siihen, niin, että kun se on Dami tai Hollanti on niin sekoittunut, mutta siis joka tapauksessa niin ammatillisessa mielessä kuin kulttuurimielessä, että Dami oli niin sekoittunut ja sitten jos ajattelee musiikkialaa ja kulttuurialaa, että siellä, mä tiesin, että siellä on tosi paljon mahdollisuuksia, mutta sitten mitä tuohon identiteettijuttuun tulee, niin kyllä mä koen, että siellä on niin molemmin puolin, että mä tietyllä tavoin pakenin sitä, mitä täällä ei ole. Mä pakenin sitä, että mulla ei ole semmoinen olo, että mua niinku kuullaan ja nähdään tai mä koen niinku turvaa tarpeeksi Suomessa. Mä ehkä keksin niinku tekosyitä siihen, että kyllä se tulee löytymään ulkomailta, se mun joku oma tarve paeta itseäni, olla ehkä käsittelemättä tiettyjä niitä asioita, mitä mun olisi kannattanut käsitellä jo silloin, jotka liittyy tosi paljon semmoiseen, niinku, että mä oon ollut justiinsa 25, että semmoisen niin 20-syyden alkuun, että siihen identiteettiin, minään, niin kuin vanhempien suhteeseen, ehkä sitten niihin asioihin, joista just aikaisemmin mainitsin, että ne tietyt teemat, mitä sitten vaikka teini-iässä kuitenkaan on ollut niin kuin se läsnäolon puute, että kantoi niin kuin tiettyä traumaa kuitenkin, niin sitten se, että sillä traumalla ja sitten niin kuin identiteetin niin kuin vahvistuksen tarpeella sä lähdet ulkomaille, niin kyllä mä huomasin, että mä siellä niin kuin kävin tosi paljon asioita läpi, että se oli niin kuin aika silleen, oli niin aika rankat vuodet olla ulkomailla ja sitten vielä siellä yksin. No kun toi on mitä mä oon sanonut, että silloin, sit meinaan, että sit yleensä mä sanon, että kun muuttaa pois tai menee ulkomaille tai on semmoinen niinku significantly a change, niin tosi moni kokee semmoisen, varsinkin niinku as a colored person, as a woman, niin aina kokee sen hetken, milloin kaikki tulee niinku naamalle ja se tuntuu niin likaiselta semmoiselta niinku läpiltä, kun sun pitää kokea se ja se pitää kokea se yksin. Kyllä. Ja se on tosi ahistavaa ja se on tosi semmoinen, niinku, että okei, ja ehkä siinä just se minäkuva vähän silleen, okei, kuka mä oon. Ja sitten sekin, että
varmasti kun sä oot mennyt opiskelemaan vielä, sun pitää löytää oma paikka urallisesti, itse sisällä, koulun sisällä. On ollut ne paineet, onko mä tarpeeksi hyvä tähän, koen, niin kuin, ja sitten alkaa varmaan kuuntelemaan muita ääniä pään sisällä, niin kuin the doubts ja semmoinen, mä tunnen ton fiiliksen, niin että toi on mun mielestä kaikki, mitä kaikkien pitää käydä. Varmaan inhottavin asia, mitä pitää ikinä käydä. Musta tuntuu, että se kasvattaa ihmistä tosi paljon. Tosi paljon. Joo. Mä oon aina pohtinut, että lukiossa tai yläasteella pitäisi olla pakolliset vaihtovuodet muksuille. Siis oikeesti mielestä täydellistä. Munkin mielestä. Siis se olisi upeeta. Funny story, mä oon hakenut vaihtoon 3 kertaa, mä en ole koskaan päässyt. Ai okei. Okay. Mä en tiedä, mikä siinä on ollut. Mä olin lukiossa, mä hain, ne oli silleen, Siinä oli joku kurssi, mutta mä olin kursseja. Okay. Sitten nyt amiksessa mä yritin hakea vielä 2 kertaa. Mä en päässyt. Mä oon se, että this must be a sign, että mun pitää niinku jäädä tänne. Joo, mä ajattelin, että mun pitää vaan jäädä. Munkin mielestä se pitäisi olla silleen pakollista, mutta silleen painotettu enemmän. Musta tuntuu, joka ikinen ihminen, kenet mä tunnen, joka meni just ulkomailla lukioaikoin, ne on tullut ihan erilaisen ihmisen takas. Ja niinku silleen paremmalla tavalla silleen niinku takas. Kyllä. It's so weird. Mä silleen, että niinku, mä tunnen sut, mutta niinku jotain on muuttunut. Että no on just noin samat kokemukset, mitä niinku sä oot käynyt siellä, jotka ois tehnyt sen muutoksen. Mutta kyllä mä oon myös rohkaissut tosi paljon niinku oman yhteisön sisällä niinku muita silleen, meidän niinku pokkisiskoja ja broideja, että he, jotka ei ole vaikka saanut mahista käydä vielä kotona niinku niiden niinku Afrikan sisällä, niiden niinku toisen vanhemman kotimaassa, niin mä oon rohkaissut sitä kanssa tosi paljon. Et se on niinku yksi asia, niinku just puhuin tuosta silleen tietyllä identiteettivahvuudesta, että mun mutsi on vienyt mut niinku Taaperosta asti Tansaniaan. Se on montakin kertaa. Siis lukuisia. Siis me ollaan käyty, jos ei niinku vuoden välein, niin 2 vuoden välein. Että mulla on niinku hyvin vahva suhde. Se mitä mulla on nyt, mitä mä yritän. Mä oon silleen every year. Todellakin. Joo, kun se oikeesti niinku muuttaa perspektiivin. Se muuttaa. Ja sit mulle se niinku ehkä merkittävin hetki oli, että kun mä menin yksin 25-vuotiaana, mä oon, okei, nyt mä menen mun äidin kanssa, koska sekin on eri rooli, kun sä meet sun niinku afrikkalaisen vanhemman kanssa, niin sä oot niiden niinku siipien alla. Joo, se pääsee niiden takanakin vähän silleen. Niiden takana vähän niinku palvelija ja tiedätkö, sit niinku, siinä tulee semmoinen erilainen dynamiikka. Niin sit kun mä menin yksin ja sit mä kävin niinku kaikkien mun tätien ja enojen luona ja serkkujen luona, niin sit oli tosi tärkeää, että kävin niinku supermerkittäviä keskusteluja. Sitten etenkin kun mä näin tädit, niinku muut naiset, niin mä hiffasin silleen, oh my god, että sen takia ja tämän takia mä oon kuka mä oon. Te näytätte ensinnäkin ihan samalta. Te nauratte mukaan ihan samalta. Teidän varpaat on tietysti ihan samanlaista. Se on niin mun tasoa. Niin sit mä oon se, että okei, että tää on puuttunut siitä, kun mä oon kotona Suomessa. Ja se on niinku se, että jos sulle niinku sitä osaa sun kodista täällä näin Helsingissä, niin se on välillä hyvin vaikea navigoida täällä näin. Koska mulla on aina ollut se, että siinä missä mä oon hyvin suomalainen, siis mun niinku, mä silleen rakastan tervaleijonia ja salmiakkia hyvin voimakkaasti. Ja mökkielämä on silleen mulle hyvin tärkeetä. Ja monet muut asiat suomalaisuudessa, mutta kuitenkin se, että se, mistä mä ammennan itseäni, mun minuutta, mun syvyyttä, niin se tulee kyllä sieltä jostain tansanialaisuudesta ja siitä, että kuka mun äiti on. Että kuitenkin, koska mä olen nainen, mä mun äidin kanssa kasvoin mun teiniään niin kuin mun vanhempien avioeron jälkeen. Että kuitenkin, että mä oon ollut mun mutsinkaan, niin se tapa, miten mä ehkä sit kuitenkin olen nähnyt naiseuden, niin se on mun äitini kautta. Niin se on se, miten mä sit näen maailman tai vahvuuden tai miten mun mielestä naisten pitäisi kantaa itseään tai puhutella itsestään. Niin se tulee sitä kautta. Niin. Jos sun pitäisi valita yksi sana, nyt kun sä oot silleen, milloin viimeksi sä käynyt Tansaniassa? Mä olin 2000, nyt pitää ajatella, mä oltiin pojan kanssa vuosi sitten jouluna. Niin, 22 joulusta helmikuuhun 23. Joo. Säkin on kokenut niin nuorena. Joo. Ei, mutta toi on hyvä mun mielestä niin nuoresta asti. Mäkin olen vaan nuoresta asti defo. Jos mun taisi valita yksi sana, mikä sun jää joka kerta mieleen, kun sä tuut takas kotiin, kun sä oot lähtenyt Tansaniasta sun toisesta kodista. What would it be? Tää on varmaan vaikea, eiks niin? Okei, siis yksi sana mieleen, kun mä lähden kotoa Tansaniasta. Mut kysyttiin tää, mä olin silleen, wow. Mikä taso. Yksi sana, siis hälinä. Hälinä. Ja mä tarkoitan sinne sitä, että
kun tulee Suomeen, täällä on niin hiljasta. Tosi. Joo. Siis, se, miten ihmiset puhuu toisilleen, se, miten ulkona puhutaan. Kyllä, ja se hälinä voi niinku assosioida moniin asioihin. Se on se niinku perheen sisällä oleva hälinä. Yhtäkkiä siis mun poika, kun me tultiin kotiin, niin hän meni olkkariin ja se etsi mun serkkuja. Se siis etsi, kun se oli tottunut siihen, niin että on, tiedätkö, on 2 tätiä, 1 eno ja taloudenhoitaja kotona. Sitten menee olkkarissa, se on vaan silleen, että missä Antti Sheila on. Sitten tiedätkö, yrittää siinä vanhempana silleen selittää alle 2-vuotiaalle silleen, että Antti Sheila on tuolla. Tosi kaukana, mutta koska se oli mielenkiintoista, nyt ekaa kertaa mä jouduin analysoida Suomeen tuloa ja kotiin paluuta ja sitä shokkia jonkun muun kautta, koska mä pystyn hallitsemaan sitä niin kuin aikuisena ja pystyn ottaa se haltuun ja käydä sitä läpi, mutta nyt mä joudun katsoa sitä mun pojan kanssa tai niin kuin mun pojan kautta ja se oli tosi hämmentävää ja se ehkä vähän mua surettikin, että tietyllä tavalla, koska hän käveli tuolla kadoilla ja oli silleen, että missä kaikki on tai miksi kukaan ei moikkaa mua samalla tavalla tai että se niin kuin, no hän on muutenkin semmoinen, että moikkailee kaikkea tosi paljon. Nee, kyllä, mutta se semmoinen niinku kotoinen jotenkin just hälinä ja lämpö ja ihmisten kohtaaminen ja niinku se, että sun lapsi voi mennä sylistä syliin ja se tulee takaisin sulle, että se on syötetty. Joo. Sitten ehkä myös se, että mun sanoi turva. Mulla oli turva. Et mä, vaikka varmaan moni on silleen Nigeria, mut silleen turva. Mut silleen turva ehkä just se. Niin, eri tavalla turva, ehkä ton hälinänkaan myös se turva. Koska silleen, niinku, että just se, että sun poika menee sylistä syliin, mutta sä tiedät, että kun se tulee sulle, he's full of love. Joo, kyllä. Et se on niinku silleen, että jokaisen sylissä on hoidettu hyvin ja silleen halattu ja niinku rakastettu ja se niinku välittyy ilmeillä, siitä hälinästä, niillä sanoilla. Kyllä. Niin mun mielestä on niin upeata. Sä et ole vielä käynyt koulussa. Mä en ole vielä käynyt. Mä olin just sanomassa, mä en ole kokenut vielä. Eli me kysytään sulta ensi kerran, mikä seuraava kerran, niin kun mä niin haluaisin käydä. For sure. Absolutely. Koska mä halusin, niin kun me puhuttiin vielä tuossa äidin kanssa, perheenjäsenten kanssa, että meidän pitäisi mennä, mutta se oli ennen koronaa. Siis korona hittaas. Kaikki vaan unohti koko kaikki. No nyt se on päättynyt. Nyt on päättynyt. Aika mennä. Ei ole enää mitään syytä menemättä. Mutta joo. Mutta mä kyllä haluaisin mennä. Ja mä haluaisin mennä mun eka kerta, kun mä menen sinne, niin mä haluaisin kyllä mennä mun vanhempien kanssa. Tai äitin tai isän. Riippuu. Näinpä. Ja kannattaakin se eka kerta tietyllä tavalla. Koska se on tärkeää niinku vanhemmillekin, että he voivat esitellä heidän himman. Niin. Sen mä oon tajunnut niinku mun äidistä, että hän on siis tullut tänne vuonna 1984. Se on melkein 40 vuotta, niin hän on niin kuin suurimman osan elämästään asunut kuitenkin Suomessa ja kasvanut aikuiseksi. Mutta sekin on niin hirveä paradoksi ja dilemma, koska tämä ei ole kuitenkaan hänen kotimaa. Mutta se, että me voidaan mennä hänen kotimaahan, se missä se on käynyt sen ala-yläasteet, niin kuin missä ne muistot on luotu niin kuin siitä, että minkälainen ihminen hän on, niin on tosi tärkeää, että vanhemmat voi kertoa niin kuin sen puolen itsestään myös sulle lapsena. Ja sit näkee tosi eri perspektiivin niistä sitten, kun menee niiden kanssa. Koska sit näkee ehkä enemmän se, että näkee ne, ehkä kuulostaa tyhmältä, mutta sä näet ne ehkä enemmän ihmisinä. Joo, kyllä. On silleen vanhempana. Että just kun munkin äiti oli silleen, mä kasvoin tuolla, täällä ja täällä. Ja mä oon kertonut podissa, että mulla oli kunnon horror story, että eka kun meni äitinkaan, niin mä tulin niin sairaaksi. Mä olin silleen, mä ikin palaa, iskän kanssa oli ihan eri juttu, mutta silleen molemmin kerralla yhdisti se, että mä näin ne ihmisinä. Ja sit mä ehkä näin, että mistä se kovuus tulee, mistä se rohkeus tulee, mistä ne tulee kokonaisuutena. Ja tuntuu se niiden, kun näkee ne niiden omassa elementissä omassa maassa, niin se niinku ilo, mitä niinku niistä tulee, on ihan eri. Ne tuo niinku täällä esille, täällä Suomessa. Ja se on jännää jotenkin, kun mä näen mun mutsin himassa, siis kotimaassaan Tansaniassa, jotenkin, että miten just se niinku rohkeus, mitä hän operoi siihen, niin juttelee jengille, niinku, periaatteessa niin miten hän niinku elää siinä yhteiskunnassa. Ja se on niinku musta tosi merkillistä, koska se muuttuu, kun he tulevat Suomeen. Että jotenkin, että siitä tulee semmoinen vähän semmoinen niinku toisen asteen kansalainen täällä näin. Ja se on mikä mua ehkä niinku harmittaa, että et ei koe vielä jotenkin sellaista vahvuutta niinku omassa itsessään, että että häntä niinku arvostetaan täällä. Ja ehkä noi on tietyllä tavalla jotenkin semmoiset mun ajatukset, mitkä on ohjannut mun työuraa, että mulla on aina ollut semmoinen olo, että mä kuulun näihin paikkoihin, mä kuulun tähän tilaan. Mulla on ihan yhtä paljon sanottavaa. Mun niinku sanomisella on arvo, että mä en ole ikinä epäillyt sitä niin. Että ehkä, että mun äiti on siis aivan eri alalla, että ei ole, ei se, siis
välistorina, niin kuin te olette varmaan aikaisemmin joskus kuullut tämän, mutta siis mun äiti tosi usein kysyy multa, että hei, että soita sun pomolle, että sä oot myöhässä. Sitten mä oon se, mutsi, että mä oon se pomo. Että siinä ei ole niinku obviously hiffausta. You're the boss. Niin, ja se on, it's like really charming and cute in a way, koska vasta hänkin on kyennyt näkemään mun kautta, että okei, että ruskea nainen, sinä ja sun ystävät olette niin kuin onnistuneita teidän urallanne. Että siinä on tosi semmoinen niin, sukupolvien voima, joka tietyllä tavalla ehkä Joo, ja varmaan sillekin tulee tosi semmoinen niin kuin, at peace, että yes. Mun tytärkin on päässyt tohon asemaan, missä niin periaatteessa omalla tavalla kuulostaa ehkä oudolta, mutta silleen, missä me kuulutaan olla myös. Ja just se, että meillä on se arvo yhtä lailla niissä huoneissa. Mutta jos me mennään Tansaniasta Amsterdamiin takaisin, let's fly back, first class, niin jos miettii nyt sitä käännekohtaa, että mikä sulla tuli. Sä oot tiennyt sieltä urheilusta, sä oot tiennyt sieltä nuoresta, että okei, I'm a leader. Mikä oli sulle sitten se käännekohta, missä sä olit silleen, tiedätkö mitä, että nyt, koska kumminkin tarvii sen näköistä luottoa siihen, että luottaa itsensä, että nyt mä meen ja nyt mä teen itsestäni pomon tai nyt mä niinku otan sen askeleen sinne suuntaan. Niin muista sun omaa käännekohtaa, milloin sait silleen, okei, nyt mä luotan itteeni tarpeeksi tai oliko sulle edes tarpeeksi luottoa ja oliko se vähän semmoinen leap of faith? Musta tuntuu, että niinku urallisesti yksi merkittävin asia on ollut se, että mä lähdin mun entiseltä työnantajalta, mun Suomessa olevalta työnantajalta. Ja ihan super ihanissa hyvissä merkeissä ja rakkauden merkeissä, ja se oli tosi tärkeä paikka kasvaa. Mutta että ehkä ne tunteet ja ne fiilikset, mitkä on ohjannut siihen, niin, ja nyt kun mä niinku katon niitä taaksepäin, niin mä oon tosi ylpeä itsestäni, että mä niinku lunastin sen fiiliksen. Että mulla oli semmoinen olo, että nyt on mun aika lähteä, että tää ei ole se paikka, jos mä kasvan enää. Että mä oon on tärkeää. Niin, ja sit kun se on, ja tietyllä tavalla, että sä käyt proaktiivista keskustelua siitä niin, että mitä muuta sä voisit tehdä tai mitä lisää tai mihin asiat on menossa, mutta sit jos kuitenkin on semmoinen olo, että täällä mä en pääse siihen mun niin kuin täyteen potentiaaliin, siinä missä mä näen jo itseni, tiedätkö? Ja se on ehkä se, koska ei ole muita pokkeja niin kuin johtotehtävissä, jotka tietyllä tavalla niin kun ymmärtäisi samalla tavalla tai näkisi sen potentiaalin välttämättä. Koska mä uskon siihen, että silloin, silloin kun niin kun organisaatioiden ekosysteemi on inklusiivisempi, niin silloin pokkihenkilöt nousevat asiantuntijatehtäviin ja johtotehtäviin nopeammin. Kyllä. Kaikille on niinku aikansa, pitää käydä, sun käydä tietyt stepit, sun pitää oppia, sun pitää hahmottaa tiettyjä asioita. Suomessa puhutaan sikana prosesseissa. Joka ärsyttää mua niin paljon, koska mä oon silleen, minne tää prosessi nyt vie meitä, kun tää prosessi on kestänyt 50 vuotta. Ei, mut se on. Mut niinku, how can you flip the process? How can you like flip the switch? Niin sit, et tietyllä tavalla, että mä lähdin, mä menin hetkeksi Tansaniaan. Tansaniasta mä menin takaisin Amsterdamiin. Mä tein töitä niin kuin superisossa firmassa, missä oli 22 000 työntekijää ja mä olin vaan silleen one of the, tiedätkö, yksi semmonen. Joo. Siellä oli prosesseja. Siellä mä olin vaan siellä jossain. 22 000? Joo. 22 000. Mutta Jesus! Sillä saman katon alla? Koko se organisaatio. Noin. Sama katalogi, toi miten korona alkoi. Ei, mutta se oli koronavuosi, niin tietyllä tavalla hyvä ja huono, että sitten et mä tein vaan himasta töitä. Mutta joka tapauksessa se, että lähti, lunasti ne tunteet. Mä muistan sen päivän vielä, kun mä kävelin mun entiselle työnantajalle päin ja mä olin päättänyt sen, että tänään mä menen sanoa mun mentorille ja mun esimiehelle, että hei, it's time for me to leave. Ja mä muistan, että mä hymyilin sitä päivänä ja mä en hymyily sen takia, että onpa ihanaa lähteä, vaan onpa ihanaa, että mä oon lunastanut tämän tunteen itselleni. Ihanaa. I'm gonna do it for myself. Niin, noi on ehkä ollut semmosia niitä merkittäviä. Et paljon asioita tapahtui sen jälkeen ja oli aika rankkaakin ja oli niin kuin rankkaa olla taas vähän sille yksin ja itekseen ja se vaikutti varallisuuteen tosi paljon, että tietyllä tavalla, että miksi sä lähet niin kuin tasapainoisesta, hyväpalkkaisesta duunista, jossa sulla on sun edut ja sulla on paikka, jossa olla, mutta että ne ei ollut niin kuin mulle tarpeeksi suuri motivaatioita siihen, niin että okei, että mun kannattaa jäädä. Koska mä tiesin sen, että jos mä jään,
niinku tähän fiilikseen, eikä se aina se paikka tai ympäristö tai työnantajakaan, vaan jos mä jään tähän tunteeseen, niin mä teen asioita vastoin mun minuutta. Joo. Kyllä, ja se tulee kostautua jossain vaiheessa, koska sitten, että sit jos se drive ei ole enää raha tai se mukava olo ja semmoinen, että sä oot koko ajan semmoisessa ahdingossa, että mä haluan lähteä, ja sä tiedät, mun mielestä pahin tappelu on ittees vastaan. Se on. Että kun sä tiedät, että tää ei ole mun paikka, tää ei ole mitä mä ansaitsen, että mä voin antaa paljon enemmän itselleni ja muille ihmisille mun niinku duunilla, niin se tulee kostautua. Ja sen takia on mun mielestä ihana kuulla, että sä oot silleen busted up real bad. No absolutely. Ja kaikki meni niin kuin pitikin. Niin kuin mä oon tavannut mun lapseni isän sen aikakauden jälkeen. Niin kuin meidän kahden yhteys loi meidän pojan, meidän esikoisen. Niin kun, tiedätkö, että musta tuli äiti. Koko mun äityyden roolin jälkeen me ollaan aidosti alettu Noshinkaa pohtimaan sitä, että mitä marmori voisi olla. Et, niin kun, se, että sul niin kun, on se intuitiivinen totuus sun sisällä tuossa kaikessa, niin se on vienyt eteenpäin siihen, että mä kykenen niin kun, tai kykenin edes käymään keskusteluita Noshin kanssa sitten, että mitä marmori voisi olla. Tai mitä me voitaisiin tehdä kimpassa. Tai millä tavoin sitä firmaa voisi mahdollisesti liidata. Että kaikki on niin kuin mennyt just niin kuin pitikin. Että, ja tietyllä tavalla mulla on niin kuin työhistoriassa mulla on ollut burnis. Ja että se, niin kuin se tapakin, mitä mä oon tehnyt duuniin, niin se oli niin kuin... mä tein vähän sikana töitä. Siis sikana töitä. Painaa. Niin, ja niin kuin... Ja varmasti niin kuin pitkiä ja rankkoja työvuosia ja työhetkiä on vielä tulossa, mutta ehkä se suhtautuminen siihen, että miten se teet duunia, niin se on niin kuin muuttunut. Ja toki mun prioriteetit on muuttunut, koska niin kuin mun pitää hoitaa mun lasta. Että se on niin kuin se. Mutta sekin, että mä kykenen olemaan niin kuin marmorilla ja se, että meitä on 3 muuta, joilla on lapsi. Se ymmärrys siihen on niin ihan on aivan erilainen. Ja toi ehkä tuo enemmän semmoista, niin kuin just se, että ymmärrys tai semmoista niin että we're in this together. Joo, kyllä. Ja siinä on se sama näkökulma. Ja just musta tuo tuossa burnoutissakin, että kun sanoit, että sä vaan teit ihan sikana duunia, niin silleen, mä en tiedä teistä, mutta oma kokemus on ollut se, että kun tekee ja painaa, se on semmoista, mä haluan todistella itselleni sekä tälle paikalle, että hei, nähkää mut, että mä teen sikana töitä. Ja sit huomaat, että kun se burnout tulee, sä teet duuni, mutta sä teet sen huonosti. Niin, koska sä oot niin väsynyt, sä oot niin uupunut. Kyllä. Ja ei ole enää annettavaa. Näinpä. Joo. Mutta Oliko se edes pyörättiin loppujen lopuksi tehdä niin? Niin. Harvemmin. Sitten kun sä yrität saada itse sängyn pohjalta ylös, niin sä oot silleen, kyllä. was it even worth it? Että ei todellakaan. Mutta sä sanoit jo, että äitiys, and you're a mama, super mom, some can say. Miten se muutti sua? Koska itel, ehkä kun me ollaan molemmat, ja osa meidän kuuntelijoista on suht nuoria, ja ehkä just semmoisen crossover, että you know, that time could come anytime now. Mä en sanonut, mä oon heittänyt vielä Noshin läppät, että joku päivä yhtäkkiä mä oon silleen, mom. Me aina mietitään sitä, että niinku, okei, kun se tapahtuu, aikooko kaikki vaan muuttuu. Että niinku, se drive ja se ne niinku, tavoitteet ja haasteet, niin aikoiko se niinku tuplaantuu tai silleen. Niin sit se ehkä niinku, mua itse, siis mun pelottaa samalla kysyttää, mutta se ehkä itsensä menettäminen. Että koit sä silleen niinku, että koko maailma muuttui siihen, että niinku just my child, että vaan hän, ja sitten sun piti löytää uudestaan itses, vai oliko sulla jo se balanssi silleen, niinku, että okei, tiiäks, tää on hänelle, että niinku, hän on mun elämä ja mä annan hänelle kaiken, mutta mun pitää antaa itselleni kyllä myös niinku half of that. No ensinnäkin ehkä se, että mä oon aina tiennyt, että musta tulee äiti. Mä oon ollut niinku hyvin valmis jo siihen ajatukseen, että musta tulee jonkun vanhempi joku päivä. Okay. Mä oon halunnut sitä niinku tosi pitkään. Että se, että mä tiesin, että jos jossain mä onnistun, mä tuun onnistumaan mun äitiyden roolissa. Että se ei ole niinku... Toi on oikeasti... That's amazing. Joo, sitä mä en ikinä epäillyt. Niin se, että silloin kun... Tai niinku asiat kuten raskaus, synnytys... sen jälkeinenkin aika tietyllä tavalla, niin ne oli mulle aika helppoja. Siis sille, että kaikki meni suhteellisen hyvin. Mun ja mun pojan suhde ja niin kun, meidän kiintymyssuhde on niin kun tosi terve ja tosi syvä. Mutta olihan mä siis aivan pihalla. Siis, ja tarkoitan niin sitä, että ehkä se, jos jotain etenkin niin kun, nuoremmille kuuntelijoille voisin sanoa, niin tietyllä tavalla se, että ymmärtää
itseään fyysisesti, mitä tapahtuu, mitä enemmän sä olet sinut sun oman kroppasi kanssa, sä hiffaat sen, mitä sulle fysiologisesti tapahtuu naisena. Ja se, mitä meille tapahtuu myös se, että me ollaan henkisesti aivan pihalla. Me ollaan niin hormonaalisia, meillä on niin paljon, se on niin primitiivistä, mitä sulle yhtäkkiä tapahtuu, kun sä saatat maailmaan lapsen. Ja se on niin kirjaimellisesti sun elämänsä tärkein asia. Ja sä pelkäät, että se toinen kuolee. Mutta jostain niistä niin kuin siinä vaiheessa, kun kroppa alkaa palautua, se mieli alkaa palautua, että sä alat palautua siihen, että okei, nyt mä oon taas niin kuin Melina, mutta Melinalla on niin kuin 2.0, että mulla onkin muksu tässä näin. Niin sitten ehkä niissä jossain tunteissa, niin kyllä mä kävin sitä läpi, että onko mä niin kuin relevantti enää alalle. Ja miten mä pystyn. Joo, ehdottomasti. Ja silleen, että onko 3 vuotta tai 2 vuotta liian pitkä aika olla poissa. Että kyllä mä oon käynyt kaikkiin eli siinä tuli kysymyksiä. kyseenalaistaminen niin itseskaan, silleen, niin kuin, että am I good enough to come back? Ehdottomasti. Mutta onko niinku sulle tullut sellaisia kommentteja? Niinku, ei. Okay. Että se oli vaan in here. Se yleensä on päässä. Joo. Mä oon silleen, you are so relevant. Ei yhtään, se ei niinku... Ei, että ne oli vaan semmosia omia. Ja sitten totta kai, että se some ei ole aina sun ystävä. Ei todellakaan. Etenkin niinku ura-ihmisenä ja ihmisenä, joita niinku kiinnostaa asioiden kehittäminen ja asioiden vieminen eteenpäin. Että tietyllä tavalla sit, kun sä näet tosi paljon niinku kontenttia, on se sitten LinkedInistä, Instasta tai whatever, kiinnostavia projekteja, jengi titteleitä, niin tulee semmoinen olo, että mun ainoa tehtävä on silleen antaa maitoa tälle ihmiselle. Et ne on niinku semmoiset ihmeelliset niinku, vähän semmoiset mindfuckit. Mutta sitten kuitenkin jossain siellä sen seassa niin mä totesin sen, että mun on pakko antaa mun pojalleni tää aika ja tää rauha, koska mä tiesin, että mä oon vuoden, että meitsi ei ole 2 vuotta himassa, mä tuun silleen delaa, että mä oon vuoden. Ja mä haen niin tosi kivan niin hoitopaikan mun pojalle, jotta mä sit voin alkaa pohtia, että mitä mä alan tekemään. Niin taas sen vähän silleen, että miten Melina fittaa takas tähän peliin. Niin, kyllä. Ja itse mulla ei ollut duunia vielä. En mä tiedä, mitä niin mä aion tehdä. Et se oli oikeasti, siinä oli niin kysymyksiä silleen, että koska Marmori ei ollut vielä valmis silloin. Että tää on ollut 22 syksy, että Marmori ei ollut vielä valmis tietyllä tavalla niin kuin rakentamaan tätä koko firmaa, mitä me nyt niin kuin paraikaa tehdään. Sen aika ei ollut vielä, vaikkakin se oli silleen niin kuin in the works. Niin sitten, että kyllä siinä tuli semmoinen, että okei, että ketä mun verkostossa on, niin kuin, kuka pitää mua relevanttina tai onko jonkun mielestä mun potentiaali tai mun taidot hyödyllisiä. Että kyllä siinä tulee semmoinen, ja se on niinku raffea fiiliksi niinku kaikille, työnhaku on aina raffia, mutta on niinku raffea fiiliksi olla silleen, että okei, että minne mä niinku silleen istutan itseni, vai että pitääkö tehdä sitten joku ihan 180 ja mennä jonnekin operaattorikauppaa duunia, vaan sen takia, että you need to make... because you gotta make the money somehow. You need to make the ends meet. Ja siinäkin on se, että sit jos tekee 180, ja sit sulla on se niinku, että okei, mä aion olla boss. Sä teet sen 180, niin tosi moni jää jumiin sinne 180. Kyllä. Että sit olit mikä tahansa se niinku tausta siinä. Niin yleensä kun ottaa vähän backsteppia, niin siinä on aina se, että no entäs mä jään nyt tänne mäkkäriin tai näin. Ei niinku siinä ole mitään pahaa. Mutta yleensä tietää, että jos on silleen tosi driven, ja tosi silleen niinku career driven, niin kyllä se on paha silleen ottaa minkäännäköistä steppiä, oli vaikka kuin hyvä. Niin se et kokee semmoisen, niinku, että okei, with a heavy heart I have to keep going. Kyllä. Niin sit tietyllä tavalla niin kun, jos mä oon vaan olisi motivoinut raha, niin mä olisin varmasti tehnyt jonkun 180-päätöksen tietyllä tavalla, että olisi saanut silleen rahaa. Mutta raha ei ollut se, mikä mua motivoi, vaan mua motivoi se, että mä voin tehdä sitten. Että tietyllä tavalla, että se miksi mä oon tullut luovalle alalle tai haluan luoda uraa musa-alalle, että siellä on hyvin paljon merkitystä. Siellä on hyvin paljon asioita, mitä mä näen, että siellä on epäkohtia, mitä mä haluan muuttaa tai ainakin olla osa sitä muutosta tai osa niitä keskusteluita. Niin jos mä olisin vaan motivoinut rahaa, että mä olisin vaan mennyt quote unquote jonnekin duuniin, niin mä en olisi päätynyt tälle mun missiolle tietyllä tavalla. Mutta se on ollut myös tärkeää, että Nosh on pitänyt mut aina loopissa, että me tavattiin niinku hyvin usein mun äitiysloman aikana. Se, että me ollaan kävelty semmoisia sparrailukävelyitä, mä oon se, että pieni hetki, mun täytyy imettää. Sitten mä imetän mun poikaa, sitten me keskustellaan meidän yrityksestä ja sitten homma jatkuu. Et tietyllä tavalla, että ehkä sitten myös, että mulla oli semmoinen olo jo silloin, että kyllä tämänkin voi yhdistää
niinku äityyden ja uran. Et tietyllä tavalla, että sit mun pitää vaan tehdä se niinku omaehtoisesti. Mutta, ja ei minkään kaavan mukaan. Niin, ja eikä siitä niin kun, ei sit voi niinku potea huonoa omatuntoa. Se, että et haluu myös tehdä töitä. Mutta jos me palataan siihen, kun sä just mainitsit siitä, että niinku, luovat alalla puuttuu asioita, mitä sä haluat muuttaa, niin niinku, haluatko sanoa, että mitä on? Ja koetko sä, että niinku, on asioita... Jos on asioita, jotka on jo muuttunut näiden vuosien varrella, niin mitä ne on? Koska aika moni varmaan hiffaa tai niinku, näe sitä muutosta, mitä on ollut niin kuin sä oot aloittanut versus nykyaikaa tai päivää. Tai ei edes koe niitä muutettavana. Joka on mun mielestä pahin on se, että ei välttis edes. Että niinku, kyllä mäkin oon nähnyt jotain asioita, missä mä oon like that. Mut sitten on tuntunut liian semmoinen, että tässä on liian iso ja kova hierarkia. Niin, kyllä. Niin, no, siis onhan Suomessa ihmiset ovat hyvin valveutuneita. Ja mä tarkoitan niin siitä, että jengi kyllä tietää, mistä ne puhuu. Ja jos ajatellaan, niin kun, jos keskitytään vaikka niin musiikkiteollisuuteen tai niin kun luovaan alaan, niin kuitenkin niin kun luovaa alaa kuitenkin sille analysoidaan ja ammennetaan niin kuin koko vaikka eurooppalaisen luovan alan kautta tai musa-alan kautta. Meidän aina katsotaan vaikutteita, mitä tapahtuu populaarikulttuurissa niin kuin kansainvälisesti. Ja sehän tarkoittaa myös sitä, että siellä on vastuuta. Siellä on aiheita, jotka vastuuttaa meitä tiettyihin asioihin. Mun mielestä siitä hyvä esimerkki on ollut varmaan George Floyd kevät ja koko Black Lives Matters kevät ja ne aiheet. Mutta se, että onko se vastuu aidosti siirtynyt niin kuin yritysten johtoihin ja organisaatioihin niin, että me nähtäisiin, että siellä on ollut muutosta, siihen minä niin kuin, siinä minä näen, että on vielä parannettavaa. Sitä mä en niin kuin näe, että sitä muutosta tai syvyyttä on vielä tehnyt. Ja mitä mä tarkoitan tuolla on se, nythän puhutaan aivan sikana inkluusiosta, monimuotoista, koko niin kuin day ikään kuin lähestymisestä työhön, monimuotoisuudesta, turvallisuudesta, you name it. Näihin on niin kuin paljon käsitteitä ja hyvin tärkeitä sellaisia. Mutta se, että milloin... Että onko ne vaan asioita, joita sanotaan, tai just sanomassa. Onko ne asioita, jotka on vaan kuvastoa, eli käytetään vaikka markkinoinnin keinoin. Tai musta on aivan ihanaa, että on kampiksi, missä on meidän näköisiä tyyppejä. Musta on aivan ihanaa tietyllä tavalla, että pokkimalleille ja mainosmalleille on chanceja. Mutta se, että jos me mennään niinku verhojen toiselle puolelle, sinne verhojen taakse siihen. Onko se oikeasti niin inklusiivinen? Niin, tämä on mun passion project. Se on, no absolutely. Toi on niinku mun semmoinen, mistä mä oon silleen. Behind the scene pitää olla myös as colorful as the big picture, mitä te laitatte ulos. Mutta se on niinku aatteellisesti edes. Sehän on oikeasti, meidän pitää niinku olla realistisia siinä, että vielä ei ole niin paljon niin kuin kouluttautuneita pokkiasiantuntijoita. Jos mitä teidän sukupolvet, olette about 10 vuotta nuorempia, te olette ne. Te koko ajan te kouluttaudutte, te olette jo kouluttautuneet, te olette menossa asiantuntijatehtäviin, te luotte sisältöjä, jotka ikään kuin tarjoavat sitä, mitä niin kuin mun sukupolvella on puuttunut. So, niin kuin, that has flipped, jos haluaa puhua muutoksesta. Se on muuttunut. Tässä on muutos. Mutta se, että niin kun kuitenkin ne tahot, jotka tekee niitä päätöksiä, jotka tekee niitä niin kun rekrytointipäätöksiä, jotka tekee niitä budjettipäätöksiä firmoissa, silleen, onko siellä se semmoinen, niin kun, pidetäänkö siellä monimuotoisuutta prioriteettina, niin siihen mä en osaa ihan tarkemmin sanoa. Mä en usko vielä. Mä olin siinä se, I don't believe it. Se on mun passion project, koska mä koen, no hate to anybody, mutta mä koen välillä, kun puhutaan inklusiivisuudesta tai monimuotoisuudesta, kaikesta tämmöisestä, niin välillä mä koen, että firmat saattaa tehdä sen, jotta ne vaan näyttää hyvältä. Ja jotkut ihmiset näkee sen, että okei, te teette vaan sen, koska te haluatte näyttää hyvältä, te haluatte näyttää lähestyttävämmältä, koska musta tuntui siltä, että jossain vaiheessa, kun BLM oli, musta tuntui siltä, että mä jotenkin katoin silloin sitä, että ihanaa, että kaikki silleen niinku puhuu ja nyt niinku rokkaa tätä asiaa ja silleen we're trying to make a change. Kyllä. Mutta musta kans tuntui, että siitä lähti trendi. Että sit joka ikinen firma oli silleen, okei, meillä on mainoskuva, meillä on hän, let's put the one black person in, että me ollaan lähestyttävämpiä. Mutta se, että onko se oikeasti silleen siellä veressä, siellä niinku
vedessä siellä niinku oikeasti siellä firman sisällä. Joissain mutta joissain ei. Kyllä. Sen takia mä sanon, että se on mun passion project, koska välillä mä saatan kävellä jonkun mainoksen ohi. Mä oon silleen, Siis täysin. Mä oon silleen, yeah, we know. Teekö se joku fatser? Mä vaan... Nimenomaan. Joo, Siis I know what you're doing. Siis suoraan, siis ehdottomasti. Mut hyvä, että ne tekee sen, koska mun mielestä vähän on parempi kuin ei mitään. Mut just se, että niinku, we're coming. Tekikö ne sen aidosti vai ei? Se on niinku, ja se niinku ärsyttää mua jopa väliin pahasti, koska mä oon silleen, että oh my god. Mutta siksi on tärkeää, että tulee enemmän sisältöä, kuten naisellista podcast, tulee yrityksiä, kuten Marmori Entertainment, että se niinku meidän näköinen ekosysteemi kasvaa, niin siitä vasta niinku asiat voi kehittyä. Nimenomaan. Miten Osha aina sanoo Suomi? Suomi kiitä myöhemmin. Joo. Literally. Suomi kiitä myöhemmin. Kyllä. Sanoiko se useinkin? Sanoo sitä aina. Musta tuntuu, että mä kuulin sen vasta pari viikkoa sitten. Ei sano sitä aina. Se sanoi meille heti, kun me mentiin. Se oli silleen, Suomi kiittää myöhemmin. Mä olin vaan silleen, ja toi on yksi asia, mitä miettii, koska meilläkin on ollut niitä vaiheita, mistä me ollaan silleen, okei, että naisellista podcastia. Että se on se drive, mitä sun pitää muistaa, että mitä sä aloit tekemään, mitä Marmori ajaa takaa, mitä naisellista podcast ajaa takaa. What we as individuals are driving towards. Kyllä. Että musta tuntuu, että se on se, niin se on upeaa nähdä ihminen niin kuin sinä, nainen niin kuin sinä, a black powerful woman. Ja musta kun sä istut, mä näen sut, mä oon silleen, että that's what I wanna be. That's what I wanna be. Ja silleen mä haluun ton balanssin, mä haluun ton niinku, että on sujut, että silleen niinku, I don't think I can praise you enough, koska mä kuuntelen sitä, mä oon silleen, okei, että sä oot ihminen, joka on käynyt ne struggles, mutta sit samalla mä annan ihmisille niin paljon propseja, jotka oikeasti tekee sen duunin sisäisesti. Koska ura, kaikki tää on tosi ulkosta. Se on mun mielestä enemmänkin kuori. Mutta se, että sä niinku luotat ittees, käyt ne sun epäkohdat läpi, käyt sen sun balanssin läpi, käyt jokaisen niistä elämänkohdista läpi silleen, että sä oikeasti pystyt kävellä ulos huoneesta, että silleen, I know who I am, I'm proud of who I am. Ja priorisoit niinku ittees, niinku sun haluja, ja se ei ole tavoitteita. Ja se ei ole vaan se, että Suomi kiittää myöhemmin, vaan Melina kiittää myöhemmin. Ipo kiittää myöhemmin. Jyrnä kiittää myöhemmin. No kyllä. Niin ja Armas kiittää. Tää myöhemmin. Se on se. Se on meidän vieras siinä kapujoita. Honestly. Oikeesti. Coming inside. Mut kukaan ei itkenyt. I'm surprised. Mä en ole kukaan ei itkenyt. Niinpä. Melina. Joo. Nobody cried. Kyllä se vähän tässä lopussa. Tää alkoi olla jo. Alkoi vähän semmonen punajainen loppu. No mikä fiilis sulla on? Tosi kaunis fiilis, tosi ihana. Tosi sille kiitollinen, tosi nähty fiilis. Ihanaa. Tosi tärkeät. Nämä on oikeasti tosi silleen vallankumouksellisia hetkiä. Ja on oikeasti, tiedätkö, uran alussa on ollut tosi yksin. Siis oikeasti vitsi, kun vaan hiffais sen, että kuinka paljon on ollut yksin niissä tiloissa ja kaikkialla. Ja niitä tunteita. Että sitä ei niinku tarpeeksi ehkä sille purettukaan. Että mitä niinku tuntee siinä hetkessä. Ja miten niinku, you need to soldier up koko ajan. Ja olla niinku valmis siihen, että ehkä sua epäillään. Tai no kun toi, se on se epäilys, mikä niinku tulee siitä. Kyllä. Ei ehkä niinku muilta, mutta jopa ittees kohtaan. Sekin, että sä sanoit, että sä oot niinku yksin. Kyllä. Ja musta tuntuu, että se on niinku ehkä se ero sit, että siinä sit kun me aletaan menee sinne, niin me ei olla enää yksin, koska niin moni alkaa tekemään sitä. Ja sitten meillä on ihmisiä, keitä kattoo ja ketkä on meidän mentoreita tässä. Ei mitään. Ja sekin, että sä oot yksi ensimmäisistä. Mun mielestä sä voit kantaa tuota titteliin niin ylpeydellä. Siis todella ylpeä. You were alone, but for a really good cause. For a really good cause. Mä innolla ootan sun kirjaa. I'm waiting for the book. I'm waiting for the book. Self-titled vielä. Self-titled. Oh my god. Tää oli ihanaa. Tää oli ihanaa. Wow, kiitos paljon. Mutta tässä me stressattiin ihan turhaa. Mä tärisin vielä yhdessä vaiheessa. Mä olin mutta naisellista gang. Naisellista podcast. Näin fiiliksiin ja tunnelmiin. Tässä oli tämän viikon naisellista podcast. Jee! Kiitos. Lämmin kiitos.